Terve! Olen Suski ja tämä on Gravintalli. Ensimmäiseksi esittelen Tammatalli. Okei. Okei, tuossa on Kina ja hänen varsansa Felix. Tuossa on settiskolmikko. Kaksi settisvarsaa on Jamie ja Baby. Ja toi äiti on Laddie Pink. Tuo on Sammy ja Kemby Bob. Ja toisaalta nimeltään Back. Tuossa on myös yksi kolmikko Jamie, Babe ja Julian. Tuossa on kaksikko nimeltään Gemita ja Beikdal. Tuossa on toi Pilkkuinen. Pilkkuinen on varsa ja Täplä on äiti. Ja tuossa on Black ja Baby Black. Hyvä. Voimme siirtyä nyt tuonne Oritalliin. Terve Sini. Takko sai breakki. Joo, mä tallutan sitä. Eikö olekin hieno? Joo. Okei. Tossa on Black Champions, musta voittaja. Okei. Toissa on tallityöntekijä. No, Harry nimeltään. Tuossa on Black. Ja tuossa on musta ori. Meidän kilpailusemme. Okei. Toi on meidän maastohevonen White. Tässä on toinen työntekijä Heidi. Tuossa on Vanilja. Hän on tosi hyvä hevonen. Ja tuossa on Black White. Eli. Ja tuossa on Poncho. Okei, voin nyt esitellä, kun meidän leiriläisemme Sini menee ratsastamaan. Okei. Hän on pienempi kuin tuo äsken. Okei. Eli tässä on Sini. Hei kaikki. Minä on Sini ja rakastan yhtä hevosta. No niin, saanko viedä sen? Saat. Otan tuosta switchit ja se tulee. Ja se oli tuo Vanilja, kenellä ajattelin ratsasta. Vanilja, tulepas tänne. Tämä on tosi kiltti hevonen. No niin, ja katsotaan rauhassa, kun minä puen tätä hevosta. Hetki pieni. Minun nimeni on siis Sini Madeleena toi Horseland. Ja tämä on koko tallin nimi on Gravintalli. Okei, nyt minä voisin nousta selkään. Joo. Ja selässä ollaan sitten. Pikkuhetki, minä pystytään nyt risteen. Eikö olekin hienoa? Minä menen sitten aika suuria esteitä. 2. pykälän nesteitä. Eli tuommoitteita. Ja heti tippuu ensimmäinen. No. Wow. Ei. No tässä tapauksessa se ei ole kyllä niin.
No niin. Ja tuossakaan ei ollut. No niin, tämä oli siis